Hei, hetkinen perslävit, mitä me tehdään täällä? Twilight sanoi, että pitää löytää jotain kuin aseistuksen elementit Fluttershin vajasta. Hetkinen, eikös Fluttershy sanonut jotain hänen vajansa menemisestä? Joo, Fluttershy, haluatko pelata pullonpyöritystä meidän kanssa? Älkää nyt, kaverit, älkää kiusatko, olen ujo. Älkää minkä vajan. Mulla on tylsää. Meneekö hengälle Fluttershyn kaa? Okei. Siitä saat tyhmä koni. Jee, tervetuloa Ponyvilleen, homo. Toi oli hyvä. Saitte mut kyllä todella. Älkää menkö vajaan, okei? Ja tämä vuoden kuningatar on... Fluttershy! Herra Jumala, nyt kun mä voitin tämän, niin mä alan digata itsestäni! Joo, tästä tulee niin totaalisen vitun huippuu. Hei, kattokaa, Fluttershy on ihan kostee. Joo, ne on mun menkat, sekin tyhmäämmä! Ne on mun menkat! Ei, älkää naurako! Älkää naurako! Älkää menkö vajaani! Älkää menkö vajaani! Hän taisi sanoa, että olemme aina tervetulleita hänen vajaansa. Voi luoja! Kattokaa kaikkea tätä pornoa! Wow. Jessus, Fluttershylla on aika outoa taidetta. Joo, mut mitä sä voisit odottaa tyhmältä ämmältä, joka viettää aikansa metsässä tyhmien otusten kanssa? Niin, mikä friikki? Kattokaa, mitä se teki Derbylle. Hän teki siitä pahdin suojan. Enkö mä sanonut, että te saat tulla mun vajaani? Kuses ollaan. Pelit soimaan, kamut! Laulan sulle laulun tän, ja näytän sulle temput nään. Painahan puuta, kun kerran täällä oot. Ootahan rennosti, kun sun aivot syön! Aivot syön! Yeah! Aivot syön! Aivot syön! No niin, mitäs täällä tapahtuu? Tämä ei ole miltä näyttää. Miksi asiat on ollut täällä niin outoja viime aikoina? Isä pakottaa mut laittaa lasia vaginaani. Joo, okei, onnea sen kanssa. Hyvä lauta.